sanoisin, että rohkea ja ilmeikäs ja värikäs. 385 neliöä. Aika jättimäinen moraali. Meillä on aika selkeä tämä työjako tässä. Et Viivi tekee hahmoa ja Joonas tekee kalligrafiaa ja mä sitten taustaa abstraktin osuuden työstämistä. Mähän en tehnyt pensseleillä siihen kuin ihan muutamia kohtia. Et siinä ei niinku telalla mä teen niin isot värialueet. Et nää on nämä mun työkalut, millä mä sitä työstän, nämä lastat. Miksi on mukava tehdä juuri kääriästä? Nämä ihmiset, ketä tästä on mennyt ohi, niin nehän sen on vähän niin kuin näyttänyt, että se on niin iso juttu. Ja tsa-tsa-tsaata tuossa kuuluu aina tuosta kävelykadulta ja kaikkea muuta puutoa kääriään liittyen. Että on tosi siisti olla niin kuin mukana tässä ilmiössä. On kyllä tosi upea, että kävelin tästä vaan sattumoisin ohi, olin menossa tuonne Prismaan, niin kiinnitin huomioon, että on kyllä tosi, tosi hienoja. Minä äänestin just tätä mallia, että siinä mielessä tuli se, mitä halusinkin. Että mun mielestä se on aika uskaliassa. No me päädyttiin tähän ilmeeseen sen takia, että se on kääriälle semmonen ehkä ominaisin ilme. Se varmasti herättää mielipiteitä sit ihmisissä, että saako kieli näkyä vai eikö saa näkyä, mutta se onkin taiteen tarkoitus herättää tunteita ja mielipiteitä. Ei kai muuta kuin keep on rapping. Keep on rapping.